Karjalassa on perustettu uusi järjestö. Perinteitä nykyaikana säätiön tavoitteena on Karjalan tasavallan, alkuperäiskansojen, perinteiden muun muassa suomalais-ugrilaisten kansojen tukeminen. Mikä on uuden järjestön ensimmäinen projekti ja mitä säätiössä suunnitellaan, kertoi meille säätiön johtaja Jelena Barbashanaa. Hyvää päivää, Jelena. Hyvää päivää. Jelena, voisitko kertoa, milloin säätiö perustettiin ja mitkä tavoitteet on asetettu säätiön toimintasuunnitelmassa? Perinteitä nykyaikana säätiö on aivan uusi järjestö. Se on virallisesti rekisteröity vasta lokakuussa 2022. Ajatus perustaa tämä säätiö syntyi jo kesäkuussa, jolloin me käsittelimme erilaisia aiheita ja päätimme, että täytyy enemmän tukea saada perinteelliselle kulttuurille, tukea perinteellisiä kansoja, jotka asuvat Karjalan tasavallassa, ja vähän enemmän huomiota kiinnittää inkeriläiselle kulttuurille. Tietääkseni säätiön ensimmäinen projekti on jo alkanut. Voisitko kertoa asiasta? Kyllä, me halusimme aloittaa meidän toimintamme heti sen jälkeen, kun virallisesti säätiö alkoi toimintansa. Joulukuussa olemme ilmoittaneet valokuvakilpailusta. Valokuvan nimi on Minun kansallinen pukuni. Kokemuksen mukaan saimme tietää, että kansallinen puku, karjalaisten, vepsäläisten, inkeriläisten puku kiinnostaa ihmisiä. Naiset, ehkäpä miehetkin, ompelevat itse omia pukujaan, haluavat käyttää niitä jokapäiväisessä elämässä. Meillä ei ole vielä mitään virallista hanketta, mihin me olisimme saaneet rahoitusta. Näin olemme päättäneet viettää online-valokuvakilpailun. Haluamme saada valokuvia, missä olisi joko karjalainen tai vepsäläinen tai inkerin suomalainen puku. Ja tärkein ehto on se, että puvun pitää olla niin kuin oikea, todellinen. Ei vain sellainen, missä olisi joku elementti tai koriste tai jotain semmoista. Ja se johtuu siitä, että koko säätiön tavoite on tukea oikea perinne. Mihin kilpailun osallistujat voivat lähettää valokuvansa ja milloin hakuaika kilpailuun päättyy? Sosiaaliverkostossa Kontakti säätiöllä on omat sivut. Siellä on kirjoitettu kaikista ehdoista. Sieltä voi lukea ja saada tietää, mitä pitää lähettää. Valokuvien vastaanotto on alkanut 9. tammikuuta. Voi lähettää valokuvat sähköpostitse tradvnast@mail.ru. Sitten 5. helmikuuta jälkeen arvostamme kaikki valokuvatyöt ja kilpailun työt ja sijoitamme nämä valokuvat sitten Kontakti-sivulle. Jos niitä tulee liian paljon, valitaan parhaat, sijoitamme sitten parhaat. Jos valokuvia tulee vähän, sijoitamme kaikki valokuvat sivulle, valokuva-albumiin. Teemme sen, että jokainen halukas voi katsoa valokuvat, arvostaa ne ja ehkäpä valita parhaan. Mikä on sen V-kontaktisivun nimi sitten? Kyllä, säätiön nimi. Joo. Venäjän kielellä. Joo, eli se löytyy ihan helposti. Toivon, että löytyy helposti. Montako valokuvaa voi lähettää yksi hakija? Osallistuja voi lähettää yhden valokuvan. Vepsäläisen puvun, inkeriläis-suomalaisen puvun tai karjalaisen puvun valokuvan. Valokuvassa voi olla joko itse hakija, osallistuja tai joku muu henkilö, mutta täytyy kirjoittaa joka tapauksessa tästä puvusta ja puvun historiasta. Tietysti kilpailijoita kiinnostaa, milloin palkintotilaisuus sitten järjestetään ja mitä voittajat saavat palkinnoksi.
Kun tämä valokuvakilpailu päättyy ja voittaja on valittu, säätiö järjestää juhlallisen palkitsemisen Petroskoissa ennen Kalevalan päivää helmikuun lopussa. Jos voittaja on jostakin piiristä, ei Petroskoista, eikä hän voi tulla Petroskoihin, me lähetämme sitten palkinnon postitse. Mitä on palkintona, minä en sano nyt, se on yllätys. Olet varmaan miettinyt säätiön pitkäaikaisempaakin toimintaa, miten se kehittyy sitten jatkossa? Ennen kaikkea me haluamme osallistua erilaisiin hankekilpailuihin. Esimerkiksi jo helmikuussa alkaa presidentin säätiön hankekilpailu. Pyrimme siihen osallistumaan. Meillä on paljon erilaisia ideoita, ehdotuksia, jotka koskevat kansanrunoutta, musiikkia, erilaisia kansanjuhlia. Esimerkiksi me haluamme jatkaa juhannuksen viettämistä. Juhannus on semmoinen perinteellinen inkerinsuomalainen juhla, jota vietetään Kukonmäellä, Tjalnankylän lähellä. Toivomme, että onnistumme viettämään se, mutta kaikki riippuu sitten rahoituksesta ja hankkeiden tuloksista. Milloin saamme tietää, oletteko onnistuneet rahan hankkimisessa vai ei? Et pitääkö suunnitella sitten juttukeikkaa sinne? Kaikista tuloksista ja kaikista tapahtumista me ilmoitamme meidän sivuilla kontakti. Että sieltä saa tietää, mitä on tapahtunut, olemmeko me onnistuneet hankekilpailussa. Ja odotamme ensimmäistä tulosta jo maaliskuun lopussa. Kiitos Helena mielenkiintoisesta keskustelusta. Toivottavasti kaikki suunnitelmat tulevat toteen ja varmaan tämän säätiön avulla me saamme säilytettyä ja kehitettyä kansallista kulttuuria paremmin ja tehokkaammin. Kiitos.